Näkäämän tuolla lootuksessa hakkee vähän jotakin juomista. Niin kuin näette, niin siellä vähän aurinko paisteli. Johonka saadaan vähän märiä tuossa matkalla. Mennäänpä käymään. Näkäämän tuolla lootuksessa. Sieltä kautta. 5 kilometriä. Lähde länteen, sitten käänny oikealle. Lähde länteen, Antteri. Hetkinen, joo, mullahan puhelin tuossa. Tähänkin vielä. No niin, lähdepä uudestaan. Tiedäkin, että tuo vyölaukko. Jonkunlaiset paperit on mukana. Akku pitäisi olla täynnä, mä se tossa päivänä lataisin. Mennään taas tuolta takaa kautta. Vähän jotakin nähtävää. Käänny oikealle, sitten käänny vasemmalle. Käänny vasemmalle, sitten käänny oikealle. Suvarika! Käänny oikealle. Nyt ei näe kyllä tummia pilviä. Maa oli kyllä edelleen märkä. Eilen ja on taas joku käynyt kääntelemässä. Mistä en näe yhtään mitään. Saisi olla 20 senttiä pitemmät nuo peilit. Mikään oot melkein.
on toi ihan hyvä ilma, kun ei saa vettä. Täällähän on kanoja tie. Tässä on Hannu, mistä mä puhuin, jos lähdin tuota. No, tossa on jopa ravintola tuolla takana. Siellä on vessa. Ilmeisesti puottanut jotakin etti siihen malli. Joku tippunut ilmeisesti taskusta. Täällä on posteljoon. Meillekin tuli tänään postia, mutta tuota ei ole tilattu mitään. Se on varmaan tuo Kanitan äiti pannut taas, jotta ruokaa tulemaan sieltä maalta. Hetkinen, se käskis kääntyä tästä. Ja siinä mennään siis. Tuntematon tie.
vasemmalle. Seuraavasta oikealle. Oikealle. Hetkinen, tähän on liikenneympyrä. Niin me menemme tuohon. Tätä katteella ennen tultu. Taas tuli uusi reitti. On näköjään vähän kiinni millä puhelimella. Tätä Google Mapsia kattelee, niin se ajeluttaa eri saavaa. Siinäkin oli lähettimen. Tähän näköjään tarjoaa auki. Me ei mennä torille, me mennään tuonne luotuun. Täällähän on iso tori näköjään nyt. Mikäs päivä se on torossa?
siihen niin. Sekin tulleen tullu uusi talo, vaan tulleeko se? Kyllä tuotakin, mutta tykkään tuon muokasta, otetaan tuon tomaattista. Se on vähän niinku vaijaa toista. Nukettiin tosta. Pitkin me oltiin. Oltiin lännö. Aika ei ole päivä, mä juo enää. Ei juo, ja opitaan.
Okay, copy. Sulla on ehkä viisaampi tuolle puolelle jättää. Mä vois juo heti, että mä oon testattu jo. Vähän kylmää juomista. Tosi hyvä. Paikalle. Kodetamme
mennä samaa tietä takas. Miten se voi olla näin helvetin vaikka? Tässä näkö lähdetään ajamaan esimerkiksi. En muuten sitä nähdä. Jos se alkais näyttää jotain. Ei. Tässä vähän matkaa ja pysähtää. Kaahtamme uudestaan. Nää oli hitsaas homma. Otkelanpa nyt. Löydettäskö me sitten? No, miksi se ei äsken tuota näy? Lähde luoteeseen. Kumma homma. Tuntematon piiri.
Niin sen verran ostettua enemmän, että tuota, ei taho pysyä tuo meidän kuomu kiinni. Täällä on näköjään riisin viljelijät liikkeellä. Täältä me taettiin kyllä tulla. Ai joku temppeli. Mennään tänne. Myytävä. Kello on kolme. Kunnes lehmiä laitumilla. Mitähän paikka tämä on? Tämä ilmeisesti joku kokouspaikka. Kylän kokouspaikka. Hetkinen, mihin nyt vasemmat? Tuntematon tie.
Tossa ei kyllä ostoksissa ollut muuta ihmeellistä. Muut on samaa hintaisia vaan. Tuo nukettipaketti oli 99 patia. Kilo nuketteja. Kanan nuketteja. Ei siinä muuta erikoista ole. Mä voin panna tuohon editoja tuohon kaupassa, kun on, niin siihen sen, niin et tarvii erikseen tehdä tuota niin sanottua kauppakassin videota, kun ei siinä ole mitään uutta muuta kuin nukeli. Juomat on samaa hintaisia, 15 ja 17 senttiä, tai siis patia. Eli semmonen 40 ja 43 senttiä. Mangoja. Mangoja oli kypsiä ja sitten nuorta mangoa. Tuhat jalkanen siinä meni vauhdilla tie yli.
Jää pölisi tuo. Sinä eli kollegat. Kollega toisella Lucky Birdin. Sawadee kap kap. Jep, olemme himoassa. Tehdään loppuspiikki tälle torstaipäivälle tähän. Kello tulee puoli neljä. Tosiaan käytiin lootuksessa ja ei oo. Mä oon tossa nurmikkoa koittanut vähän leikata, mutta se on niin helekkari kostiaa vielä. Vähän sieltä täältä. Mut. Katsotaan, huomenna tehdäänkö mitään, riippuu sattaako vettä vai pysytelläänkö kotona. Voidaan tehdä vähän testivideota tuossa huomenna. Me nyt on ihan varma, olikohan sillä kanintalla vapaapäivä lauantaina, mutta jos sillä oli, niin jotakin pientä keksitään aina. Mut joo, otetaan semmonen loppuspiikki ja nähdään huolavideo. Se on moro.